No niin. Maalille. Ruuvilento. Ui vittu. Lisää vaan. Vielä kerran. Ole sitä haluaa. Woo! Mikä vielä tää palosi? Pari kertaa hoitat vielä, niin kyllä se kuntoon saadaan. Sun äiti oli. Mitä? Sanotaan, että mä ei tiedä mitään, että tää löytyy palossa tästä. Jee, on se leikki. Ei, yksi tää nyt tänne jo. Otetaan sit kokoon. Tässä on juu. Maali 1000 pillun päreinä. Vedytetään! Tai jos et me ei pysty enää pelaamaan sitä tämän jälkeen. No so. Tuossa on mun mummi ukki. Mitä vielä nää palaset? Koti! Niin. Sun äiti näkee. No minne vielä noin? Koti. Vai joskin sieltä vielä? Tisis! Maalin rikkoja. Mikä nyt on komea? Mikä nyt on ollut? Tämä! Hei kun... Paska maali alussa. Ai Keneltä sait? Mummilta. Kuinka paljon maksoi? Jotain 500. Ai niin, mulla on vielä vähän osia tuolla kotona. 500 € maali. Rikottu. Miltä tämä tuntuu? Hauskalta. Kyllä, se on oikein Mä mieltä. sanoin, että yksi mun kaveri, kun mä peleen, niin se potkasi vahingossa se seinää päin ja sitten se meni paskaksi. Joo, tää menee nyt YouTubeen. Tästä tulee kovaa kamaa.